Hyvät naiset ja herrat, mä olin pari vuotta sitten Helsingin suunnan suurlähetystössä kuuntelemassa tästä esitelmää, missä puolustusvoimien edustaja piti kaulun sulkeisia. Ja hän kertoi tarinan, kun oli ollut Turkissa Naton tapahtumassa, ja joku oli mennyt kirjoittaa kalvoin, että Suomella on uskottava maanpuolustus. Niin Turkin edustaja oli nostanut käteistä kysynyt, että mikä on uskottava maanpuolustus. Eli tämän jälkeen sitä naurettiin hetken aikaa, ja tätä lausetta ei ikinä ole Suomen virassa kalvoissa, johtuen siitä, että ulospäin kun katsoo ja me kiertäisimme itse, niin me ei kyetä tällä hetkellä nykyjärjestelmään ylläpitämään uskottavaa puolustusta. Eli me ehdotetaan tässä kohtaa, että siirrytään vuoteen 2020 mennessä palkka-armeijaan, johtuen siitä, että nykyjärjestelmä ei vastaa enää niihin haasteisiin, joita meillä on tällä hetkellä ja joita meillä tulee olemaan edessä tulevaisuudessa. Nykyaikainen sodankäynti kautta kriisihallinta on erittäin teknologiapainotteista. Ennen mentiin mettään ja ammuttiin silmästä silmään, nykyään painetaan nappia ja lentää kalliit laitteet pitkin ilmaa. Ja me ei pystytä näin suurelle joukolle ylläpitämään enää sellaista koulutusta kautta varustelutasoa, että meidän kannattaisi jatkaa nykyjärjestelmällä. Tästä syystä vuoteen 2020 mennessä me siirrytään palkka-armeijaan asteittain siten, että asteittain ja niin, että joukkoja pienetään hiljalleen ja sen jälkeen me saadaan toivottavasti nykyjärjestelmän parempi armeija. Yleisö, tuomarit ja arvoisa vastajoukkue. Hyvä, että ollaan samaa mieltä siitä, että maanpuolustukselle jotain pitää tehdä, mutta nähdään, että olette hiukan väärillä polulla sen suhteen, että mitä toimenpiteitä pitäisi ottaa. Eli me ollaan sitä mieltä, että ei missään nimessä pidä siirtyä palkka-armeijaan, vaan nykyinen malli kehittelyn jälkeen niin on se, millä kannattaa ja pitää edetä. Suomen edun mukaista on se, että ollaan pieni kansa, että kaikki meistä, kaikki miehet ja nykyään naisetkin, niin on maanpuolustuksessa mukana. Jos me lähdetään palkka-armeijamalliin ja pienennetään joukkojen määrää radikaalisti, niin siitä se uskottavuus vasta kärsiikin. Nähdään, että tämä nykyinen malli on toimiva ja sitä kehittämällä voidaan saada tuloksia, jotta kalvolla seuraavan kerran lukee, että Suomella on uskottava puolustus. Johanna, te mainitsit tämän pienen kansan. No, se on ehkä tosiaan osa ongelmaa, koska meillä on myöskin se tilanne, että työssä käyvä ikäryhmä vanhenee yhä nopeammin ja nopeammin ja pitäisi saada uutta verta koulutettua porukkaa sinne palvelukseen. Nykyisessä systeemissä, kun kaikki miehet palvelee, niin jokainen joutuu välttämättä käyttämään sen vuoden asepalvelukseen. Ja jos katsotaan kustannuksia, niin nykyisessä mallissa kustannukset kasvaa edelleen, vaikka palveleva määrä ei kasva yhtään, ikäluokat on vuodesta toiseen edelleen pienempiä. Eli pitäisi jonkin tasoista kustannustehokkuutta tavoitella tässä. Ja pienentämällä sen aktiivisesti palvelevan armeijan määrää keskitetään rahoja siihen, että meillä on erittäin pätevää porukkaa, jotka on palvelevat myöskin sen korvauksen takia, eikä pelkästään siitä maanpuolustusinnosta, ja se vaihtuvuus on pientä, sakki on pätevä. Se on ihan totta, että yhteiskunnan tuottavuuden kannalta se olisi hyvä, että olisi mahdollisimman paljon työikäistä väkeä työskentelemässä yhteiskunnan palveluksessa. Jos ajatellaan nykymallissa, niin se on puolesta vuodesta vuoteen, jonka suomalaiset miehet käyttävät armeijaa. Sekään ei ole kivenkirjoitettu, sekin voisi muuttua. Ja jos ajatellaan sen jälkeen, niin nyt tässä mallissa siinä käytetään aikaa, jonka jälkeen tämä nuori mies siirtyy sitten yhteiskunnan palvelukseen. Teidän mallissa myönnettäköön, että pienempi määrä, mutta silti kuitenkin merkittävä määrä suomalaisia nuoria miehiä olisi varattu koko työuransa ajan armeijan palvelukseen. Ja he ei oikeastaan tekisi mitään tuottavaa työtä, vaan ainoastaan ylläpitäisi tätä meidän tätä uskottavaa puolustusta. Ja ainoastaan siinä tilanteessa tulisi joku kriisi, niin heitä tarvittaisiin. Eli käytännössä suurimman osan työurasta he riittäisi tarpeettomana. Nykyään meillä on taas kasa miehiä, jotka voivat tehdä muita asiaa yhteiskunnan palvelemisen hyväksi, vaan tarvitaan. Joo, selvä.
kiitoksia tästä, että lähdetään pureksemaan asiaa. Ensinnäkin tällä juttu, että pitäisi kehittää tästä nykyistä kehitetty malli. No, tässä meillä on kehitetty malli. Siirrytään vuoteen 2020 se palkka-armeija ja homma on sillä klaari. Palataan siihen hetken päästä, miten me siirrytään. Sitten toinen juttu on se, että te sanoitte, että ihmiset viihtyy puoli vuotta vielä vuoden siellä. Se on totta. Lyhimmillään pääsee ulos puolessa vuodessa kynnettyä hetkää tai ojanpohjaa. Tässä tilanteessa kuitenkin tulee myös mukaan sellainen pieni juttuun kertaukset, koska teknologia kehittyy, aselajit vaihtuu, ihmiset unohtaa asioita, niin meidän pitää ottaa säännösy väliajoin ainakin osa porukasta, mielellään suurin osa, kertaamaan, jolloin ne on pahimmillaan korkeapalkkaisissa tuuneissa, jolloin valtion pitää korvata se menetetty ansio siinä kohtaa. Tällä väkimäärällä tämä syö koko ajan, vaan tästä tulee sellainen isompi ja isompi möykky, joka syö koko ajan vaan enemmän rahaa. Joka ratkaistaan sillä pienemmällä määrällä. Sen lisäksi nykyinen systeemi ei toimi KV-toiminnassa, koska me ei oikeasti pysty kehittämään iskukykyistä, mutta siis toimivaa joukkoa toimimaan kriisihommissa kansainvälisesti. Oikeastaan se, että siirretään palkka-armeija, niin ei sen tarkoita, että se on jotenkin halvimpi ratkaisu ja sitten, että niin, tosiaan se vapautuisi jotenkin hirveän määrän resursseja ihmisiä työelämään. Ja sen oikeasti tarkoita sitä, koska siinä vaiheessa niin kuin tässä aikaisemminkin me jo todettiin, että jos me siirrytään ammattiarmeijan palkka-armeijan, niin siellä on enemmän ihmisiä vaan paikalla siellä. Ja se, että kertausharjoitukset, väitä tehtäviä hirveästi työaikaa ja tämmöistä, niin se ei pidä yhtään paikkansa, koska niistä voi esimerkiksi kieltäytyä työn vuoksi. Ja on mahdollista. Sitä auttaisi? Se on jo tällä hetkellä mahdollista. Ja oikeasti kun mä en ole kuullut teitä yhtään semmoista, että mikä tässä on se, että siirrytään ammattiarmeijan, eli sotilaiden maksetaan palkkaa. Ja mikä se etu on siihen verrattuna, että kehitetään nykyistä mallia eteenpäin? Eli pitäydytään tässä vahvassa reservissä, se määrä voidaan pienentää. Ei mikään ole sitä mieltä, että tämän pitäisi nyt olla jotenkin täysin staattinen seuraavat 15 vuotta tai 10 vuotta tämä malli. Vaan oikeasti kehitetään tätä nykyistä mallia, mutta eteenpäin silleen, että ei kuitenkaan ruveta maksaa palkkaa joka ikiselle sotilaalle. Se, että me siirrytään palkka-armeijan, maksaa sen, että me saadaan semmoiset joukot, joilla voidaan vastata tulevaisuuden uhkiin kautta kriisinhallintaan. Sanoitte, että ne mukaan istuu tuolla kasarmilla sitten, eikä tee mitään, se ei pidä paikkansa. Totta kai niitä voidaan käyttää hyväksi täällä Suomessa, mutta me voidaan laittaa ne myös kansainvälisiin töihin, jolloin esimerkiksi jossakin maassa, missä on kriisi, niin ne menee estämään sinne sitä kautta jälleenrakentamaan jotain maata, niin ne ei auta pelkästään meitä, vaan ne auttaa silloin koko kansakuntaa maailmassa. Siirrytään palkka-armeijaan, niin me voidaan sillä rahamäärällä, kenties jopa vähän pienemmällä, mikä nykyään menee tämän järjestelmän ylläpitoon, niin saada tehokkaammat joukot. Silloin kun koko ikäluokka ei ole armeijassa, niin se menee koulutukseen, se menee töihin ja hyödytään tätä kautta tätä yhteiskuntaa. Ja se, että asteittain pienennetään porukkaa tähän 20 mennessä, niin se raha voidaan silloin ohjata tämän nykyisen järjestelmän parantamiseen ja esimerkiksi palkkaukseen ja houkuttelevuuteen, jolloin me saadaan näitä työntekijöitä. Te puhutte paljon kriisinhallinnasta, te puhutte paljon tämän parantamisesta, mutta jotenkin teiltä paistaa tämä, että kriisinhallinta on sitä, että lähdetään johonkin toiseen maahan hallitsemaan kriisiä. No, tietyllä tavallahan Suomihan lähettää jo YK-alaisuudessa tällaisen rauhan pitämiseen, mutta tämä kriisinhallinta on enemmänkin se, että mennään niin kuin enemmänkin sotilaallinen operaatio tehdään. Tämä taas mun mielestä kuulostaa vähän tällaiseen niin kuin tietynlaiseen maailmanpoliisijärjestelmään menemistä ja sitä, että meidän pitäisi jotenkin osallistua siihen, että saataisiin vietyä meidän eurooppalaisia arvoja johonkin, niin, mutta me tehdään sitä rauhanomaisesti. Me tehdään sitä myös EU-kautta esimerkiksi Afrikassa kriisinhallinnassa. Sotilaallista toimintaa on joka tapauksessa. Ei me voida istua tarpeeksi. On, mutta nykyinenhän varusmiesmalli myöskin lähettää YK-alaiseen kriisinhallintaan. Ja sitten taas tämä maksaa palkkaa. Aivan. Ja tällä hetkellä se toimii, eli meidän ei tarvitse vaihtaa sitä palkka-armeijaan, koska me ei ole käytännössä osallistutaan kriisinhallintaan. Aika.